Minä, leijona, olen eläinten kuningas. Olen savannin valtias. Kukaan muu ei ole minua kauniimpi eikä vahvempi. Murr! Minua on harmittanut tuo puu jo aivan liian kauan. Se häiritsee metsästämistäni. Sitä paitsi inhoan tuota ikuista linnun viserrystä, mikä ei anna mitään rauhaa. Niin, mutta tätä ei saa kertoa kenellekään. Pelkään itse asiassa kaikkia, joka ei alistu minun valtani alle. Puunkaato. No niin, nyt on parempi. Mutta hei, mikä tuolla kannolla on? Onko se lintu? Sehän itkee. Miksi hän? Oi pieni lintuseni, anna anteeksi, älä itke. Tule tänne, tule syliini.